Äpäpäp, silmät kiinni, continue. Ja onko mitä täällä pääruudussa? Oh, siellä on joku, oh, se on Doofistis kiinni, en nähnyt. Pidin kättä silmien edessä ja niin, että näin vaan tuo Herun Gallerin nappi. Ja mutta mä huomasin, että se oli kuitenkin Fistin skini. Okei, no niin, terve taas ihmiset, meikäläinen on Kuutti. Olemme täällä Summer Games 2020 päivityksessä. Ja mähän en nytten viime Summer Gamesissa siellä en pystynyt tekemään ollenkaan videota, koska mulla oli silloin semmonen tilanne, että ei ollut mahdollista tehdä videota, mutta tällä kertaa päästään ja yritän olla katsomatta sitä Fistin skiniä, että tulee yllätyksenä sitten, kun katsotaan tuossa kunnolla se, mutta mä avaan lootboxin, koska meillä nyt on yksi sellainen. En katso sitä, okei, no niin. Ja täältä yksi Summer Games lootbox avataan, pas! Ja katsotaan, mitä löytyy. Minun. Mine. It's mine. Se on Söpö Hamsu syö kultamitalia. Se ei ole semmonen suklaakolikko. Joo, ei ole. Okei, sitten Priki. Hyvää juhannusta, sanoo Priki. Ja juhannus meni jo 2 kuukautta sitten, saatanan pöliä. Ja Prikitten Feskarn. Kalastaja skini prikittele, oi vittu, tää kuulostaa ihan vittu hienolta. Okei, en katso Doomin skiniä. Ja mennään no niin. Nyt ei tarvitse tän jälkeen enää peittää silmiä. Nyt katsotaan what's new. Elikkäs täältä Sandcastle. Ai mitä? Tää on aivan upea. Mitä helvettiä? Tää on mukaan epic! Tämähän menis mulle kyllä legendarystä! Tämähän on... Siis toi vitun hiekka... Mikä toi on sanko, tommonen hiekkalinnan sankosysteemi ja tää... Teksturit ja kaikki, hei! Tää on ihan vitun värikäs! Mutta koska rantalelut on värikkäitä, niin... Se toimii kyllä tavalla. Tää on hieno! Ja tuon linnulla on... Sillä on sateenkaaribinderi ja vitun hienot lasit, ai että... Tää oli vitu hieno yllätys. No niin, sitten. Oh! Jäätelöä! Herkku! Oi! Herkku, sä oot todellinen herkku! Oi vittu, tykissä on tommoset vitu raidat, niinku... Tulee mieleen joku helveti didgeridoo tai joku tosta tykistä. Oi vittu. Tämähän on tosi hieno. Siis ne näyttää vähän joltain semmosilta linkereä fishnet sukkahousuilta tähän, mitkä Orisalla on, ja sitten sillä on herkku päässä ja niinku suklaa väritä. Tääkin on ihan vitu hieno. Orisa! Yes! Anio, ja tässä vaiheessa voisin sanoa, että olen tosiaan etukäteen nähnyt ainoastaan Farahin ja Ekhorn skinit, koska ne näytettiin Twitterissä etukäteen. Nyt mä tiedän, että Farahilla on skinni ja Ekholla on skinni, mutta muita en tiedä. Sitten Union Jack. Joka on vaan Union Jack Tracer, joka on niinku halpa paska versio, että jos ei halua käyttää sitä juoksuskinniä, mikä tuli ekassa Summer Games, että sillä on se Union Jack-lippu tossa, niin okei, tää on aika meh. Tätä en tuu käyttämään itse, mutta nää kaksi... Nää on siis niinku... Tää on vasta viikolla 3, mun pitää ottaa 2 viikkoa, että mä pääsen tän saamaan itselleni. Ja tää on viikolla 2 ya tämä on viikon 1. Okei, sitten! Baptiste Tropical! Oi, tämähän on tota... eikö toi oo sama paita, mikä silloin päällä tossa sen... novellissa? Tuolla Baptistella siellä... Missä se nyt sijoittukaan, oi että! Hei! Ja silloin tommonen reppu ja noi saappaat ja tommoset tikiteemaset ja toi tykki. Wow, tää on tommonen kokospähkinä tuossa. Tää ei oo kauhean tajunnan räjäyttävä, mutta tää on ihan kiva. Tää on ihan siisti, ihan kiva, ja silloin tyylikkäät silmälasit vai onko ne aurinkolasit? Ne taitaa olla aurinkolasit kyllä. Mutta se jotenkin erottuu tosi huonosti, kyllä ne taitaa olla arskat, joo. Jei, joo! Ihan kiva, kyllä. Sitten, Brigitten Feskarn. Oi vittu, oi mikä saatana toi leka on. Ihan vittu monta koukkua. Semmonen. Kun se varasti mun veneen, niin palaa trekkinä sillä takaisin.
Oi, että kunnon kalastus gal siellä. Ja mulla on tosiaan kultainen ase, niin oletan, että tää on raudan värinen, sellainen hopeinen, harmaa normaalisti, ja minkälainen kilpi, vittu, kilpi on joku tämmönen vittu, mikä tää on, kumivene, voi vittu. Okei, ihan hauska, kiva hiustyyli, ja silloin uistimia tossa, ja joo, that's pretty nice. Sitten Karate Doomfist. Miks sulla on kroksit jalassa? Miks sulla on kroksit jalassa? Nigeria 001. Okei, okay, mä en tiedä mitä mä oletin, mutta tää ei ole nyt sitä, mitä mä oletin. Ei ollenkaan, okei. Okay, mä ihan rehellisesti sanon, tää ei oo oikein mun makuun. Doomilla on paljon tyylikkäämpiä skinejä. Tää on tosi minimalistinen, koska tällä on tää kokonaan valkoinen ja sillä on musta vyö ja tälleen. Tää on tosi minimalistinen. Toi nyrkki voi vaikuttaa, että jos se ei olisi kultainen, että miten mä tykkään tästä, mutta ei oo kyllä mikään ihmeellinen ja vittu nuo kroksit. Miksi tää on kroksit? Ja sitten täällä on Surf's Up Echo, joka on kyllä aika hieno. Tää niinku näyttää ehkä siltä, että tää on niinku otettiin se alkuperäinen Ekon peruskini ja siihen vaan lisättiin juttuja, kun tää on valkoinen ja sininen nää päävärit tässä vielä, mutta laitettiin niinku oranssien diitelejä, mutta ei, onhan tässä paljon muutakin, noin surfilaudat, noin vitun siivet, mitkä on ihan vitun hienot. Ja toi tukka on ihan hieno, mikä saatana Super Saiyan Blue sä luulet olevas ja joo, ihan nice, ei mikään ei mikään supertajunnan räjäyttämä mulle itelleni, mutta it's pretty good. Ja sitten täällä on Lifeguard Farah. Ja tämä on ihan tosi kiva. Mä tykkään tästä kyllä. Koska etenkin koska toi body häntä. Mä tykkään tosta hiustyylistä tosi paljon, mikä sillä on. Ja sitten muutenkin ihan hauska. Noi pelastusrenkaat tossa. Ja kun on tämmönen ranttavahti täällä. Ja joo, it's pretty good. Ja mulla tulee mieleen Korranuista tosta hiustyylistä muutenkin ja joo, ei mitään, tää taitaa ehkä olla näistä mun lemppari, mutta nyt toi kävi jännästi, koska tämä ja tämä, nää kaksi on huomattavasti hienompia kuin mitkään näistä legendaryistä mun mielestä. Siis nää kaksi epikkiä, pikku epikit oli nyt kyllä parhaat tähän mennessä. Siis tää Ice Cream Morris ja Sandcastle Bastion. Mä en saa niitä vasta kuin viikon ja kahden viikon päästä, voi saatana, pitää nyt odottaa sitten. Että päästään nuilla pelaamaan. Ja sitten on emotet, ja täällä on Warm Up Tracerille. No niin. Vähän juoksulämmittely. Oi, toi on aika tyylikäs. Ja mulla itse asiassa onkin justiin tää skini, mikä on niinku parempi versio tuosta uudesta viikkoskinistä Tracerille mun mielestä. Tosi tyylikäs, hei. I like that one. Sitten Victor Bose ja nää, milloin Orissa sai mitalin. Sillä on vevvä! Sillä on koira siinä! Yes, sinä ansaitset palkinnon. Ihana söpöläinen, you are cute, you are good. Tää on tosi ihana ja tosi söpö ilmekin. Yes, hienoa, hyvä. I like this. Sitten Sigmakin sai mitalin. Joo, minä sain mitalin, mitä oletitte. Olenhan itse Sigma. Itse Sigmund. Joo, ja kivet leijuu siellä ja joo, tääkin on hieno. Hei, nää on kaikki hieno. Ja sitten tietysti Hamsu. Hamsu mutustaa täällä. Ja tämmös aikin jo. Tääkin on tosi kiva. Nää on kaikki tosi hienoja. Tykkään näistä kaikista. Sitten, voice lineit. Näitä on taas tullut paljon. Okei, kuunnellaanpas. It's not that hot. Bullseye. Bullshit. Best way to win is to rig the game. Oh. Glad me so much. Hyvää juhannusta. You can't be serious. Huh? You picked the wrong side. I'm going to break down tape of this. Imitate the best. You learn something new every day. No job too big. No score too small. Ai vitu. Joo, no niin. Mulla tulee mieleen vaan vitu ryhmähautosta.
Vitu Soldieri, tästä tulee uusi spämmikäyttö. Tästä tulee, kuunnelkaa nyt tota äänen painotusta tossa. Vittu kun tätä spämmini, four. Yes. Ai että, ja sitten sprayt täällä on. Surf's up. Ja musta tuntuu, että tonne ei pitäisi olla noin tumma. Musta tuntuu, että toi varjo tulee tohon ja kusee näitä. Oi, mitä vittu, Sigma. Ihan saatana buffina vetää siellä. Oi. Ja mitkä speedot. No niin, se semmonen. Ja maalivahti Orisa. Ja Heather Junkrat ja sitten hiekkalinna Bastion. Joo. Jäätelö. No okei, toi on aika kamala. Ei, ja nyt mä vittu älyin. Toi on niinku toi vittu banaani. Mikä se jäätelöannoksen nimi on? Älkää tappako mua kommenteissa, kun mä en nyt muista. Mutta se oli se joku banana split vai mikä se jäätelöannos on, missä on ne banaanit silleen. Niin toi, tää on vittu täydellinen. Kuka tän keksi? Toi on niinku paras juttu. Ja Union Jack ja United Kingdom. No niin, sieltä kaikille. Kaikille tuote isobritannialaisille sitten täältä. Tällainen hieno, joo tosiaan. Ja sitten Lucio Ballista taas komppi ja siitä spray. No niin, ja kaksi highlight introa lopuksi. Vacation. Oi, että tämähän on vittu hieno. Mulla nyt on vähän pelottava skini tähän tietysti, mutta korjataanpa asia. No niin, heti parempi. Oi jee, vittu mikä ilme, saatana alfa. Vittu jees. Kunno, oi että aina siellä lomailemassa, vittu jees. Tämähän on ihan vitu kiva. Ja saatiin vielä toinenkin, meillä on target practice. Ja Bob ihan vitu pokerina siellä. Okei, mä haluun nähdä tämänkin, millä tää näyttää muilla skineillä. Otetaanpas täältä ihan tää Classic Ash ja katsotaanpa toi highlightti. Oi, Bobilla on tämmönen surullinen ilme, okei, joo. Tää on paljon hauskempi kyllä ilman tota susiskiniä. Oi, vittu mua poja, vittu kuumatuksissa siellä. Oi, voi! Tää kyllä ihan vittu hieno. Nää on niinku, hei, onko se vaan minä vai onko niinku oikeesti ylittänyt itsensä näiden kanssa? No siis nää legendaarit ei oo mitään superhyviä. Mä en näistä tykkää hirveesti, mä en edes tiedä haluanko mä tuhlata näitä kredittejä, no käy mä käytän niitä, niin pääsen näyttämään näitä sitten tuota. Mä ostan ainakin lifeguardin, että pääsen näyttämään sitä ja sitten tuota, saan vielä kaksi, ja mitkäköhän mä haluaisin. No mä sori, mä en tykkää tästä fististä, mä en ainakaan sitä Feskorn. Kai mä voisin ottaa tää kalaskini ja sitten Surf's Up vai Tropical. Otetaan tää Tropicali, mä ehkä tykkään sitä pikkusen. Mä nipinnapin ei riitä kolmanteen ostaa. Ja katsotaan nyt sitten vielä nopeasti, että miltä näyttää ilman kulta-aseita nää aseet. Joo, Brigittellä juurikin just sellainen, mitä mä oletin, mutta tää on kyllä hienompi ilman kultaa, tää kumivene juttu, mikä onkaan. Mutta pidetään nyt kultainen päällä kerta, sen omistan, ja sitten Doomi ilman kulta-asetta, tollanen toi nyrki. Okei, on se ehkä vähän toimivampi, mutta ei silti kyllä mikään mun oma lemppariskini, ja noin vitun kengät häiritte mua ihan hirveesti. Ai saatana. Ja Farahi-asennu noihin kattoo kans kokonaan, niin katsotaan tässä. Oi, että, tämähän on pähee. Oi, mitä vittua. No niin, hei, mennään katsomaan in-game näitä. Uusi challenge, ja sehän on Union Jack Traceri, kuten tuossa alussa juteltiinkin jo. Ja juuri se paskin siinä aluksi, ja mitäs? Arkadesta täällä on Lucio Ball Modes. Mitäs täältä löytyy? 3v3 Lucio Ball Remix. Mikä on Lucio Ball Remix? Non-stop chaotic multiball action. Okei, mä en tiedä mistä tässä on kyse, mutta voidaan katsoa tota vielä vaikka tossa matsi tai pari vielä lopuksi. Mutta ensin mennään katsoa tonne noita uusia skinejä. Joo, ja olemme täällä Ilioksessa, koska ajattelin, että tämähän onkin sopiva mappi tällaiseen okaatioon. Niin tuota, katsotaanpa täällä Farahi
Ai niin joo, ja jostain syystä tämä kyseinen emote, tää pätkii nykyisessä patchissa. En tiedä miksi, mutta tää lagaa, vaikka mikään muu tässä ei lagaa. Ja tuota, ase näyttää hyvältä. Hieno toi vasemmalla alalla oleva ikoni kanssa. Kyllä, tästä tuota tykkäilen. Hei, tässä on hienosti tää antenne, niin voidaan kokeilla katsoa ihan läheltä tälleen. Oh yeah, kyllä. Hienolta näyttää. Tämä on oikein hieno. Tykkään tästä. Joo, ja sitten Brigitte, jolla on kalaverkko tuossa. Tai jotain, on se vissiin olevinaan kalaverkko, mutta aika harvaan näköinen on. Ja sitten tuota... Ja sillä on hanskat kädessä ja... Joo, tämmönen kunnon kalastaja tyyppiä hän seisoo ilmassakin. Ja ollaankin nyt ruinsissa, koska mun piti restarttaa, kun mä en voinut valita Baptisteen for some reason. Okei! Okay. No niin, ja Bappi täällä hienon tikivarustelunsa kanssa. Ai niin, ja Immortality Field. Sekin on tommonen aiheellisesti teematettu ja... Joo, tää on First Personista tosi hieno, tää ase. Ja tuota... Tää on kyllä oikein päheä. Tosi tällainen lomatunnelman, ja kyllähän silloin hieno tarska toi, vittu miten tyylikkäät, ja... Kyllä! This is something really cool, I like this one too. Okei, katsotaanpa nyt sitten tätä vielä tässä... Peli tai kaksi, koska mitä ihmettä täällä tapahtuu. Okei, täällä on ihan vitusti bouncepadeja. Täällä on seinä keskellä. Ja täällä on kaksi palloa. Okei, mitä vittua tässä tapahtuu. Tämmönen sekasorto mode. Ja maali! Ja hän saa maalin! Ja okei, tämä ei menekään poikki sitten yhdestä maalista. Tai niinku ei resettaa tämä tuolle. Toinen maali! Ei sit, no vittu se meni sinne. Oi vittu, nämä ei nyt kyllä meilläkään. Meillä on maalivahti toisin kuin heillä. No niin, ja... Ei! Ei, tämä ei ole mahdollista. Näin ei saa käydä! Mitä vittua? Tää on niinku... Mitäkin lumipalloa vierittäis. Tää on ihan snowballin muoto. Mikä tuo on? Ei! Et anna sen mennä sisään! Hyvä! Varukosta! Vittu, tää on ihan vittu! Tää on yksi iso sekamelska tämä pelimuoto! Meillä piti mennä hyvin! Okei, no niin, kultapallo! Ei! Kuka saatana sen buuppas minun nimen nenän edestä! Perkele! Miksi täällä on toinenkin kultapallo? Ei tää nyt... Okei, tää on ihan perseestä. Tää on ihan perseestä. Tää on aivan kamala. Mä en tykkää tästä yhtään, en tässä ymmärrä mistään mitä tapahtuu. Mun mielestä tavallinenkin Lucian puolo on jo ihan perseestä ja sitten tulee tämmönen. Joo, me on 3-11, miten helvetissä? Miten tässä näin kävi? Ai ja meillä on boobissakin jo ihan vittun pieni cooldown, niin nyt mä vasta älyhän senkin. Tämä on aivan perseestä. Ai jaa, kultapallosta saa näköjään enemmän pisteitä, jos se menee sisään. Mitä täällä tapahtuu? Okei, tässä pelimuodossa ei voi koskaan olla varma, että mitä tapahtuu ja kuka voittaa. Sieltä taas maali. Ei! Okei, tää oli ihan persestä. Ei vittu. Okei, ei enää ikinä tätä kaljauras. Joo, no niin. Nämä tuota Summer Gamet olikin sitten tässä. Tota, mitä tykkäsitte näistä kamoista? Mä tota itse kyllä niinku... Mä ootan tätä jäätelöorisaa, totta kai. Ja tää Bastioni on ihan vitu hauska. Ja näitä kahta mä ootan kaikkein eniten. Nää oli niinku ne kivoimmat. Ja sitten legendarisit Lifeguard Farahi. Mutta tuota, sanokaa toki sitten oma lempparijuttune tästä päivityksestä ja... Näin poispäin, että eipä mitään. Kiitti kattomisesta, muistakaa laittaa tykkäystä, jos pidätte Overwatchista meikäläisen kanavalla. Ja palataan asiaan seuraavan videon merkeissä. Meikäläinen on Kuutti. Hei hei!